Olen Jaana Hopeakoski, kulttuurituottaja ja olen työskennellyt täällä Tuusulassa nyt 4 vuoden ajan. On olennaista, että kaikilla kuntalaisilla on mahdollisuus tehdä ja kokea kulttuuria. Teemme paljon yhteistyötä taiteilijoiden kanssa ja järjestämme laajoja yhteistyötapahtumia, kuten esimerkiksi Tuusulan taiteiden yötä. Meillähän on 3 kulttuurituottajaa ja meidän aivan mahtava tiimi on luova ja innostava. Työmme on itsenäistä, se on tosi vapaata, mutta sisältää myös paljon vastuuta. Ja pääasiassahan kaikki aina menee hyvin, mutta jos joskus tulee epäonnistuminen, niin silloin esihenkilö on meidän tukena. Treenaan vapaa-ajalla erilaisia paritansseja, West Coast Swingiä Helsingissä ja paritansseja sitten tällä alueella. Olen intohimoinen museokävijä myös vapaa-ajallani ja lisäksi entisöimme museoautoksi semmoista vanhaa Volvo Amazonia yhdessä mieheni kanssa. Uskon, että kulttuuri lisää yhteenkuuluvuutta ja empatiaa ja siksi on tärkeää tuoda yleisöt ja taiteilijat yhteen ja tuoda kulttuuria kaikkien ulottuville.